Juoksija. Paras valmentaja. Parasta suunnistuksessa on se, että ei ole kahta samanlaista maastoa. Ja jokainen kisa ja reeni on aina erilainen ja koskaan et tiedä, että mitä sieltä on tulossa, kun lähdet kisaa tai harjoitusta tekemään. Suunnistusuraani paras hetki ei ole mikään yksittäinen hetki. Ennemmin sanoisin, että kaikki onnistuneet viestikisat on niitä parhaita hetkiä. Että se on aina parasta, kun pärjätään joukkueena. Että viestin EM-kulta ja onnistuneet Venlojen viestit ja tiiumiilat seurajoukkueen kanssa, niin ne on kyllä niitä kohokohtia. No, parasta työpaikalla on tietenkin mahtavat työkaverit valmennuskeskuksessa. Että urheilijat ja muu henkilökunta, jonka kanssa siellä saa töitä tehdä, niin se on kyllä parasta. Lempiharjoitukseni on suunnistusvedot, eli esimerkiksi 4x10 minuuttia jossain hienossa maastossa. Kaikkein mieluiten kotona Joensuussa, että kun pääsee pohjois-karjalaiseen vaaramaastoon suunnistamaan, niin kyllä siellä sielu lepää. Ulkomaan leirikohteista ei ole mitään yksittäistä suosikkia, että tykkään siitä, että pääsen joka kerta leirille vähän eri paikkaan, että en halua käydä samassa paikassa montaa kertaa. Että vaihtelu on parasta siinä ulkomaan leireilyssä. Antaisin neuvoksi, että menkää vaan ihan rohkeasti iltarasteille tai kuntorasteille, että siellä kyllä neuvotaan teidät harrastuksen alkuun, että metsää ei kannata pelätä, että ei sinne kukaan ole eksynyt niin, että ei olisi pois löytänyt. Että suunnistus on kuitenkin melko helppo oppia ne perustaidot. Ja kuntorasteilta löytyy niin helppoja ratoja, että kyllä siellä kaikki löytää rastit ja pääsee kunnialla maaliin.